Mikä se siellä on myynnissä? Mikä se sieltä löytyy? Sieltä se löytyy kuule nyt. JS Automotosta Oulun Salosta. Meikäläisen entinen Mersu. 1290. Vain 324 000 ajettu. Tänään kun ruvetaan nettiautosta sellomaan, niin ne on järjestää ajettu se 500 000 nämä dieselmersut. Tämän malli, että tuota ei ole paha hintainen. JS Automotto ei voi kuin suositella, että onnistuneet kaapat tehtiin Volvosta. Volvosta ja tuota minun mersu jäi sinne. Sinne niin tuota ei ole kuin positiivista sanottavata ja tuota tyytyväinen on Volvoa ollut. Ollut, että isommalla koneella on tuo Volvo ja Volvohan pari vuotta uuden, 1998 tuo Mersu, että joku luulee, että tuo Mersu on uudempi, mutta eihän se kuin 98, että 98 vuosimallin Mercedes-Benz, mutta tuota sehän on tuo 324 000, niin se on vasta, ei ole edes sisään ajettu, että eikä Volvollakaan ei ole vielä lähes puolta milliä. Ja katsokkepa nyt alkaa rajat jo tulla. Tänne on semmoinen aaringonpaaste nimittäin, niin nyt alkaa raja kohta nuomaan. Pikkuhiljaa alkaa nuomaan tuosta mennä palaamaan. Tänään äkkiä se aurinko alkaa sitten vaikuttamaan. Mullahan ne isot pleksit. Jokuhan mun on kysynyt, että mitenkö sinä ylikiöt niitä pitää, niin miten nyt menit? Joku oli Instagramissakin sanonut, että nyt menee liian pitkälle. Eikö tuo nyt ole aika vanha vitsi, vittu, nyt meni liian pitkälle. Minä en niin kuulu siihen ihmisryhmään, joka niin tekee asioita niin muiden miellyttämisessä. Ja tuota, pottukara tekee just niin kuin se itse haluaa. Minulla on pokkaa pitää semmosia laseja, koska minä voin pitää niitä ja tuota siinäkään asiassa niin minua ei juurikaan liikuta se, että mitä muut sanoo, kun ei tätä elämää voi elää sillä niin kuin muut sanoo ja mitä miltä muut ovat, kun se täytyy tehdä niin kuin itseään tekee ja haluaa. Muuten on kaulaa myöten paskassa. Näin se homma etenee. Näin se vaan tahtoo tässä elämässä edetä, että pitäisi koettaa hyvin pitkälle se oman pian mukaan männeysaikkoa, jotta niinku tuota touhuta. Tuukkakin on ruvennut kasvamaan. Moni on kysynyt, että onko minä ruvennut kaljuutumaan, niin on se pikkusen tuosta vettä, mutta eihän nyt lähelläkään kaljua, että mullahan kasvaa vielä. Mulla on oikein paksu luonnonkiharra tukke, jos minä tämän oikeasti niin kasvatan pitkässä, että tuosta näkyy, niin rupeaa sivulta ja kato, kohta rupeaa semmoinen mikrofonitukka olemaan, että lähelläkään vittu kaljua vielä on, että jumalauta. Mitä vittua siellä taas lässytetään, saatana. Vittu lähelläkään on kaljua kuitenkaan. Mutta mullahan nyt on aina melkein lyhyt tukka, että minä tykkään pitty, kun minä en jakso pitty jatkuvasti kävessä pituun parturissa. Miksi minä pidän kaikki aina vittu? Ei jaksa vittu kuukauden välein sitten parturissa käydä ja sitähän sitten siistiä, jotta vitu hybriditukko tai minkälainen malli nyt vittu aina onkin, saatana. Ja vitu rasittavata touhua. Mutta eikö tässä tämän kummasempia. Pientä informaatiota. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja palataan tuossa siihen. No, vedään käteen. No vedään käteen. Mitä? Kun siellä on kato nainen naisten hommissa, eli kattila kädessä. Joo.
Niin minä olen vienyt sitä kompostia, kun tämä on ihan vanhaa hernekeittoa. Kompost. Katsoppa kun on ohta, katsoppa tätä ohta, palaan. Sullako? Me katsoin rajaa menneet tuossa. Niin menne. Vielä isommat pitäisi ne lasit olla. Vihillä pitäisi vähän olla. Naavan peittäisi ne sillä. No minä vien tämän, kun minä vaan tuota, että jos olisi tuota koiraa, pitäisi varmaan minä voin kyllä käyttää sen, mutta... Mä näen nyt, kun kamelin varva se näkyy. Eikä näy. Kamelto ei näkky. Ihan uhalla aina vaima tulloni. Mitä? Haluaa kamelin tuota näytellä. Nyt. Uhalla haluaa näytellä. Kamelin tuotta ja peristä. Kamelin tuotta ja peristä tullaan näytelemään. Missä minun kroksit on täällä? Mutta nyt meikä lopettelemme. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnan. Katsotaan vielä, onko sillä eliömiä tulossa. Hei, vahitteko eliömiä? Joo, otapa eliömiä. Katsotaan. Katsotaan, tullaanko sieltä eliömiä. No tuleeko se eliömi? No ei näe eliömiä, no niin, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.